Seppo Häkkinen, Mikkelin paikunnan piispa ja arkkipiispa Leon kanssa eli tätä puistotilaisuutta toimittamassa, ja me aloitamme tämän Karjalan vai Viipurin lauluveikkojen. Viipurin lauluveikkojen. Hyvä. Viipurin lauluveikot on tässä meillä mukana, niin laulavat muodossa kohtaa. Eli suomalaisena rukouksena, joka erityisen hyvin tähän puistotilaisuuteen sopii. Isän ja Pojan Pyhän Hengen nimeen. Psalmista 4. Sinä, Herra, olet minun kilpeni ja kunniani. Sinä nostat pääni pystyyn. Minä huudan avukseni Herraa, ja hän vastaa minulle pyhältä vuoreltaan. Minä menen levolle ja nukahdan, sitten herään taas aamuun. Koko yön Herra suojelee minua. Yksin Herralta tulee apu, sinulta kanssasi saa siunauksen. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Kuulkaamme Jumalan sanaa Jaakobin kirjeen 3. luvusta. Teistä on viisas ja ymmärtäväinen. Esittäköön hän osoitukseksi hyvästä vaelluksesta tekonsa sävyisesti niin kuin viisas tekee. Mutta jos teidän sydäntänne hallitsee katkera kateus ja liidanhalu, älkää vastoin totuutta kerskuko kuvitellulla viisaudellanne. Sellainen ei ole ylhäältä tulevaa viisautta, vaan maallista, ihmisistä tulevaa, pahojen henkien viisautta. Sillä siellä, missä kateus ja riidanhalu vallitsevat, on myös hillittömyyttä ja kaikenlaista pahaa. Mutta ylhäältä tuleva viisaus on puhdasta ja pyhää, ja niin se myös rakentaa rauhaa, se on lempeää ja sopuisaa,
täynnä armahtavaisuutta ja hyviä hedelmiä. Se on tasapuolista ja teeskentelemätöntä. Vanhurskauden siemen kylvetään rauhan tekoina ja se tuottaa hedelmän niille, jotka rauhaa rakentavat. Kaksi vuotta sitten marraskuun viimeisenä päivänä 1939 alkanut 105 päivää kestänyt talvisota merkitsi nuorelle valtiolle todellista koettelemusta. Erityisesti karjalaisille se merkitsi moninkertaista kärsimystä, taisteluja ja väkivaltaa, läheisten kuolemaa, evakkomatkaa, omaisuuden, kodin ja koko kotiseudun menetystä. Talvisodan tapahtumista on koskettavaa lukea vaikkapa viime perjantaina ilmestyneestä lähdekokoelmasta selostuksia eräiden siirtoseurakuntien kohtaloista ja sotatapahtumista 1939-1949. On arvokasta, että Karjalan liitto ei anna talvisodan syttymisen näiden traagisten kansamme vaiheiden painoa unohduksiin, vaan vuosittain järjestää tämän talvisodan syttymisen muistotilaisuuden. Muistamme talvisodan ihmettä. Maamme selvisi, vaikka tilanne näytti mahdottomalta. Me olemme itsenäisyyden säilymiseen liittyneiden vaikeiden sotavuosien jälkeen kyenneet rakentamaan Suomesta yhden maailman vauraimmista, vapaimmista, turvallisista ja onnellisimmista maista. Pohjan sille loivat meitä edeltäneet sukupolvet. Tänään ajattelemme kiitollisina heitä ja samalla kysymme, millaisilla eväillä meidän tämän ajan sukupolvet tulee rakentaa maatamme. Kirjahyllyssäni on myös muita talvisodasta kertovia kirjoja, paitsi tuo viime perjantain tuore julkaistu siirtoseurakuntien kohtaloista kertova teos. Heinäkuussa 1940 ilmestyy valikoima sotilaspappien saarnoja ja puheita sotatalvelta 1939-1940. Itäkannaksen puolustusvastuu oli talvisodassa kolmannella armeijakunnalla, jonka esikunta oli sijoitettu Räisälään ja majoittunut koko sodan ajaksi Räisälän kansanopistolle. Tuon armeijakunnan sotilaspastorina toimi Niilo Kinos, jonka pitämä saarna Räisälän kirkossa itsenäisyyspäivänä 1939 on julkaistu tuossa edellä mainitsemassani kirjassa Risti rintamalla, jossa on siis valikoima sotilaspappien puheita siitä sotatalvelta. Kinos puhuu tuossa puheessaan tai saarnassaan kotirintamalta tulleista kahdenlaisista viesteistä. Ensinnä nuo viestit ovat kertoneet meille, että meidän kansamme on lähtenyt kulkemaan yksimielisyyden tietä. Entiset erimielisyydet on unohdettu. Veljen käsi on ojennettu yli puoluekuilujen ja kielirajojen. Ei ole koskaan tämä kansa itsenäisyytensä muistojuhlaa näin yksimielisenä viettänyt. On toteutunut isänmaan ystävän harras toive, että onnettomuus on kansamme ehjäksi saattanut. Tämä yksimielisyyden tie on myöskin meidän tie. Tämä oli se ensimmäinen viesti, jonka Kinos oli kotirintamalta saanut. Mutta toiseksi viestit ovat myös kotirintamalta kertoneet, että tämä yksimielisyyden tie on myös uhrimielen tie. Olemme lukeneet sanomalehdistä liikuttavia kertomuksia kansamme uhrivalmiudesta. Talvisota kaikessa kauheudessaan yhdisti kahtia jakautuneen kansan ja sai sen toimimaan yhteisen hyvän puolesta. Ei silloin
itse asiassa ollut vaihtoehto. Ilman yksimielisyyttä ja toisen puolesta uhrautumista ei kansa olisi selviytynyt. Mutta näiden kahden viestin lisäksi Kinos otti tuossa saarnassaan vielä kolmannen viestin esille. Hän totesi, mutta yksi asia oli se meidän pidettävä mielessämme. Aina kun Suomen kansa on kulkenut kärsimystensä tietä, on tämä tie johtanut tämän kansan myös Herran tiellä. Näin kävi ison vihan aikana. Suomen kansa sai kokea Jumalan ihmeellistä varjelusta. Se nöyrtyi Herran edessä tunnustamaan Jumalan valtasuuruuden. Meille tänään talvisodan syttymistä muistaville Räisälän kirkon saarnasta 82 vuoden takaa välittyy tärkeä viesti. Kansa tarvitsee yksimielisyyttä ja yhteistä tahtoa, mikäli se aikoo selviytyä tulevaisuudesta. Kansa tarvitsee yhteisen edun asettamista etusijalle ja valmiutta luopumiseen omastaan toisen hyväksi, toisin sanoen uhrivalmiutta. Kansa tarvitsee kääntymistä Jumalan puoleen, häneen luottamista ja hänen tahtonsa mukaan elämistä ja hänen tahtonsa toteuttamista. Silloin voi toteutua se, josta talvisodan aikana Räisälässä saarnattiin. Synnyttäköön Herra itse yhteyden meidän ja hänen välilleen. Silloin meillä on kärsimysten tietä kulkiessamme varma pohja ja perustus elämässä. Ja kun tälle perustukselle rakennamme oman elämämme ja kansamme elämän, niin olemme turvanneet itsemme aikaa ja iäisyyttä varten. Seuraavaksi laulamme virre 581. Kiitos Jumalamme, kun annoit kauniin maan. 581. Kiitos Jumalamme, kun annoit kauniin maan, annoit jylhät metsät, loit vedet virtaamaan. Kiitos sisukasta, työstä. Suomata rakentaa,
niin että se, mikä oli ollut salattua, avautui heille uutena todellisuutena. Avaa meidänkin silmämme näkemään pahuus ja vääryys sekä toimimaan oikean ja hyvän puolesta. Kiitos edesmenneiden sukupolvien työstä. Kiitos, että isämme, äitimme ja isovanhempamme taistelivat maamme vapauden puolesta. Anna meille tänä aikana herkkyyttä nähdä ja kuulla uusin silmin ja korvin lähimmäisimme iloa ja murhetta. Vie meidät kulkemaan kappaleen matkaa hänen kanssaan. Auta meitä näkemään, entä että antaessamme myös saamme. Tule sinä mukaan, siunaa tämä matka ja murra itse meille elämän leipää. Kuule meitä, kun yhdessä rukoilemme. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme, ja anna meille anteeksi velkamme, niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Siunatkoon teitä kaikki valtiassa armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Aamen. Ja virrestä 582, 582, ensimmäinen, toinen ja kahdeksas säkeistö. Tuon virren jälkeen nosto viipurin lauluveikkojen kahden laulun Suomen laulun ja Karjala laulun vuoksi. Mutta nyt siis 582, ensimmäinen, toinen ja kahdeksas. Jos maatamme ei rakenna,
Kristus meidän Jumalamme, sinä ylenpalttisen armon ja laupeuden Jumala. Sinun armosi on määrätön ja ihmisrakkautesi syvä kuin pohjaton meri. Sinun suuruutesi eteen me lankeamme ja ansiottomina palvelijoina
Nyt pelossa ja vavistuksessa nöyrästi kannamme sinun laupeutesi eteen kiitoksen hyvyyksistäsi, joita olet palvelijoillesi osoittanut. Siitä valtiollisesta vapaudesta, jonka olet Suomen kansalle lahjoittanut. Sinulle, valtiaalle Herralle ja hyväntekijälle, me kunniaa ja kiitosta julistamme. Sinulle ylistystä veisaamme ja langeten eteesi taaskin kiitämme sinua ja nöyrästi rukoilemme sinun ääretöntä ja sanoin kuvaamatonta laupeuttasi. Samoin kuin olet tahtonut nyt vastaanottaa palvelijoittasi kiitosrukoukset ja ne armollisesti täyttää, se on vastakin niiden, jotka sinun uskovat, kasvaa vilpittömässä rakkaudessa sinua ja lähimmäisiänsä kohtaan, edistyä kaikissa hyveissä ja vastaanottaa sinun armolahjojasi. Varjele pyhää seurakuntaasi, koko maatamme ja tätä kaupunkia, kaikkia kyliä, kaupunkia ja maakuntia, kaikesta pahuudesta, anna niille rauha ja levollinen elämä. Se on meidän arvokkaasti sinua kiittäen käyttää maamme kaikinpuoliseksi kehittymiseksi ja pääasiallisesti sinun valtakuntasi rakentamiseksi sitä kansallista vapautta, jonka sinä olet armostasi meille lahjoittanut. Ja suo aina edeskantaa kiitosta sinulle ja iankaikkiselle isällesi ja kaikkein pyhimmälle, hyvälle ja yksiolennolliselle hengellesi, yhdessä olennossa ylistettävälle Jumalalle. Suo sanoin lausua sinulle kiitosta, suo veisuilla ylistää sinua. Kunnia olkoon sinulle, Jumala, meidän hyvän tekijämme iankaikkisesti. Aamen. Tilaisuuden päätteeksi vielä Viipurin lauluveikot laulavat Finlandia-hymni.
yhteen Ihantalan viimeisen kirkkoherran Yrjö Suomi Huolilan kertomuksesta. Sodan alettua kulki Kannaksen pakolaisvyöry Ihantalan seurakunnan lävitse. Pappila oli usein tupaten täynnä yöpyviä, kovaosaisia vaeltajia. Kirkkokin lämmitettiin, jotta poloiset kulkijat saivat suojaa ankaran pakkasen ahdistaessa. Viipurin evakuoimisen jälkeen tuli ihantalalaisille vuorostaan lähtö kodittomuuden taipaleelle. Ikimuistoiseksi muodostui varmaan joulukuun 12. päivä vuonna 1939. Koko kylä oli koolla Ihantalan mäellä. Vanhukset, äidit ja lapset surloutuivat nyytteineen autoihin, jotka kuljettivat heidät Kavantsaaren asemalle, mistä alkoi rautatiematka kauas Jyväskylän seudulle asti. Äidit koettivat tyynnyttää itkeviä lapsiaan. Vanhukset odottivat hiljaisena vuoroaan. Sydämissä oli viiltävää tuskaa, jota vaieten kannettiin. Luoja yksin näki nuo pisarat, jotka silmistä pimeän peitossa putosivat. Elämä oli kovaa, mutta nöyrä alistuminen kirkasti kaiken sisäisen tuskan ihailtavan kauniiksi rauhallisuudeksi. Tämä oli tosiaan ote Ihantalan seurakunnan kokemuksista vuosilta 1939 ja 1949. Kuten piispa Häkkinen tuossa puheessaan kertoi, niin viime perjantaina julkaistiin kyseinen kirja selostuksia eräiden siirtoseurakuntien kohtaloista ja sotatapahtumista vuosina 1939–1949. Vuonna 1949 Mikkelin hiippakunnan tuomiokapituli antoi siirtoseurakunnille käskyn, että näiden tulisi laatia noin 8 sivun mittainen kertomus niistä kokemuksista, joita he noiden vuosien aikana kokivat. Kaikkiaan 23 seurakuntaa vastasi tähän pyyntöön ja toimittivat kertomukset tuomiokapituliin, jossa ne aikanaan sidottiin yhdeksi kokonaisuudeksi. Tänä vuonna kesällä, vielä kun hieman tehtiin tutkimustyötä, niin vielä yksi kertomus löytyi Mikkelin maakunta-arkistosta, eli Soanlahden kertomus löytyi sieltä. Eli kaiken kaikkiaan kertomuksia on nyt koossa 24 kappaletta. Kuten tiedämme, niin siirtoseurakuntia oli toki vielä tätäkin enemmän, missä on syy siihen, että kaikki seurakunnat eivät tuota kertomusta laatineet. Sitä voidaan toki vain arvailla. Toki seurakunnat olivat joutuneet siinä sodan aikana ja jälkimainingeissa paljon erilaisia raportteja laatimaan ja ehkä sitten jonkinlaista väsymystä oli tähän raportointiin liittyen, mutta tuomiokapituli ja myöskin Karjalan liitto kovasti vetosivat seurakuntiin, että he toimittaisivat nämä kertomukset. Onneksi kuitenkin nämä 24 seurakuntaa tuohon pyyntöön vastasivat, koska nyt tämä arvokas lähdekokonaisuus on tosiaan toimitettu julkaisun muotoon yhdessä Karjalan liiton, Mikkelin hiippakunnan tuomiokapitulin ja Paavali Justenin säätiön kanssa. Kertomukset sisältävät hyvin paljon tietoja, faktaa siitä, mitä nuo seurakunnat, mitkä olivat ylipäätään lähtökohdat. Kerrotaan seurakunnan koosta ja kirkollisista rakennuksista, eli hyvin paljon on tietoa noissa kertomuksissa, mutta yhtä lailla on myöskin hyvin paljon koskettavia yksityiskohtia yksittäisten ihmisten kohtaloista ja yksittäisten seurakuntien kohtaloista. Tänä päivänä tietysti, kun vietetään talvisodan syttymisen muistopäivää, niin erityisen koskettavilta tuntuvat nämä Ihantalan kaltaiset kertomukset siitä, kun karjalaiset ensimmäistä kertaa joutuivat jättämään kotiseutunsa. Toki noiden vuosien 1939–1949 aikana monia vaiheita koettiin. Ensimmäinen lähtö Karjalasta
sijoittuminen eri puolille muuta Suomea. Hyvin suurta iloa koettiin siinä kohtaa, kun jatkosodan myötä päästiin palaamaan jälleen kotiseuduille. Siellä monet joutuivat asumaan jäljelle jääneissä karjasuojissa tai kellareissa, mutta se ei tuntunut vähentäneen karjalaisten iloa pääsystä jälleen kotiseuduille. Jälleenrakennustyö Karjalassa kuitenkin vaihtui uuteen suruun, kun jatkosodan viimeisten vaiheiden myötä kesällä 1944 tuli uusi lähtö jälleen pois Karjalasta. Mutta nyt tosiaan tämä arvokas kokonaisuus on koottu yksien kansien väliin ja kirja löytyy Karjalan liiton siemienvuodista ja myöskin Karjalan liiton verkkokaupasta. Eli suosittelen lämpimästi tutustumaan tähän hienoon ja koskettavaan aineistoon. Kuten piispa Häkkinen tuossa puheessaan totesi, niin kirja löytyy jo hänen hyllystään, koska hän on tiiviisti ollut mukana tämän julkaisun teossa, joten tämä kirja, joka minulla on käsissäni, niin puolestaan haluaisin nyt tämän luovuttaa arkkipiispalle.